Me ja Fressis ollaan saatu kysymys, mitä jos kaveri pakottaa käyttämään päihteitä? On hienoa, että sä et halua käyttää päihteitä ja haluat tehdä omat valinnat elämässäsi. Sellainen kaveri, joka pakottaa käyttämään päihteitä, ei oikeastaan ole kauhean hyvä kaveri. Oli kyse sitten päihteen käytöstä tai mistä tahansa muusta asiasta elämässä, niin pakottaminen ei missään nimessä ole hyväksyttävää. Jokaisella on oikeus tehdä ne omat valinnat elämässään. Heti herää kysymys, että onko tämä kaveri semmoinen, jonka sä haluat oikeasti pitää sun lähellä? Kaveri voi aina ilmaista ne omat mielipiteensä, mutta siihen se on sitten jäätäväkin ja mitään pakottamista ei saa olla. Kannattaa nopeasti opetella eri keinoja, että miten sä kieltäydyt siitä silleen fiksusti, jotta se kaverikin ymmärtää heti ensi alkuun, että sulla on ihan turha niitä koittaa niitä päihteitä tyrkyttää. Sä et käytä sen takia, koska sä et halua ja ei siihen sen kummempia selityksiä tarvitakaan. Sen ystävän on se vaan ymmärrettävä. Jos pakottamiseen liittyy uhkailu tai väkivallalla pelottelu, niin se voi olla myös rikos. Suomen laki kieltää pakottamisen sakon uhalla. Jos kaveri ei siis lopeta, niin tästäkin voi häntä muistutella. Toki rikosoikeudella uhkailu ei ehkä ole kaikkein parasta kaverisuhteiden hoitoa, mutta jos ei mikään muu auta. Se, että sä kieltäydyt rohkeasti päihteistä, pakotti se kaveri kuinka paljon vaan käyttämään niitä päihteitä, niin voi myös olla semmoinen rohkaiseva esimerkki sille kaverille. Ja se ehkä ymmärtää jotain, mitä se ei ole aikaisemmin ymmärtänyt. Kaveriporukoissa voi myös tyhmät ideat tarttua helposti yhdestä toiseen, ja siellä tarvitaankin tämmöistä fiksua ajattelijaa, joka rohkeasti uskaltaa olla eri mieltä. Jos ei sua hyväksytä just omana itsenäsi ilman, että sä koet painetta kokeilla tai käyttää päihteitä, niin sitten ei ole kyllä kyseessä kovinkaan hyvä ystävä. Tässä kysymyksessä ei kerrota, mistä päihteistä on kyse, mutta kaikilla päihteillä on negatiivisia vaikutuksia ja osa niistä on jopa laittomia. Sulla on siis täys oikeus kieltäytyä päihteistä jo näihin syihin vedoten, vaikka se kaveri kuinka yrittää sua pakottaa. Pääasia on, että tee elämässä mitään ilman omaa harkintaa, vaikka se sitten tarkoittaisi kavereiden menettämistä. Toki kavereiden kanssa kuuluukin kokeilla uusia jänniä juttuja, se kuuluu nuoruuteen, mutta päihteet ei siihen kuulu. Nuoren ihmisen elimistö, esimerkiksi hermosto ja aivot, on kehittyvässä vaiheessa ja sen takia erityisen alttiita päihteiden aiheuttamille haitoille. Se voi myös olla, että ei tää sun kaveri tiedä samoja asioita kuin sinä, jonka takia sä oot tehnyt tämän päätöksen, ettei sä lähde tälle tielle. Opeta sitä sun kaveri ja kerro sille samat asiat kuin mitä sä tiedät. Muutenkin voi olla ihan fiksu ajatus ottaa tämä koko juttu puheeksi sun ystävän kanssa. Mun mielestä sellaiset kaverit, jotka pakottaa tekemään jotain, ei ole oikeasti kavereita. Mihinkään pakottamiseen ei koskaan pidä suostua. Jos ihan totta puhutaan, niin mua suututtaa sellaiset tyypit, jotka väittää olevansa kavereita, mutta sitten pakottaa toisia tyyppejä tekemään mitä milloinkin. Sun tekemät päätökset tulee olla sellaisia, mitä sä itse haluat ja sä oot ok niiden kanssa. Mitään semmoista, että suostut tekemään, mitä et itse haluu. Jos taas sun kaveri ei sitä taho ymmärtää, niin sä voit aina esimerkiksi ohjata sen tänne meidän kanaville tai Instan puolelle, niin mä voin kertoa sille henkilökohtaisesti, mitä mä oon mieltä tommosesta pakottamisesta. Mun mielestä sellaiset ihmiset, jotka yrittää pakottaa sua johonkin, voi saman tien unohtaa ja sulkea pois elämästään. Tässä maailmassa on varmasti paljon parempia ihmisiä sua varten. Sellaisia, jotka kunnioittaa sun valintoja ja päätöksiä, eikä yritä pakottaa sua tekemään jotain, mitä sä et itse halua. Toki hyvä meidän täällä studiossa huudella, että kaveri vaihtoon, koska sillä voi olla todella korkea hintansa, eikä sitä yksinkään halua jäädä. Ymmärrän hyvin tämän tilanteen hankaluuden. Mieti kuitenkin, mikä on sulle itsellesi parasta. Ja jos ei tää sun kaveri millään taha ymmärtää tätä sun päätöstä, niin sulle ei välttämättä jää oikein muita vaihtoehtoja, kun etsii joku toinen ystävä, joka ymmärtää sun valintoja ja antaa sun ite valita. Ja usko pois, noin fiksu tyyppi kuin sinä löytää ihan varmasti uusia kavereita. Siihen, että kaveri pakottaa käyttämään päihteitä, voi periaatteessa kuolla, erityisesti jos pakotetaan käyttämään liikaa niitä päihteitä. Tämän takia kannattaa olla asian suhteen erittäin varovainen, eikä suostua mihinkään pakottamiseen missään tilanteessa. Mulla oli nuorempana yksi ystävä, joka sitten vaihtoisi kaveriporukkaa lennosta ja se oli sitten semmoinen porukka, joka käytti vähän kaikenlaisia juttuja ja tätä mä en halua olla tekemissä sen porukan kanssa ja sitten itse asiassa kuulin tässä jokunen vuosi sitten, että tätä tyyppiä ei enää ollut. Ja mä ymmärsin, että se johtui niistä päihteistä, en tiedä pakotettiinko häntä vai mitä siinä nyt sitten oikeasti tapahtui, mutta surullinen tarina kuitenkin. Jos haluat kommentoida tätä tarinaa tai mitään muuta tässä videossa, niin onnistuu tuolla kommenttikentässä ja samalla voit tilata meidän kanavan siitä punaisesta napista. Klik. Kiitos Fressikselle yhteistyöstä ja Fressiksen linkin hän löydät tuosta alta. Jos haluat kysyä meiltä kysymyksiä, niin se onnistuu osoitteessa www.buonatalk.fi/kysy. Me nähdään ensi viikolla seuraavan videon parissa. Se on moi! Moikku! Se tuli sieltä se moikku. Moikku! Mä oon odottanut sitä.